No moi. Jaha. Janski on yllättäen hyvin flirttaileva. Hyvä tietää. Toivottavasti me kuullaan Jannen huuto, jos sillä on jotain ongelmia. Sun pitäisi ainakin Janski mennä käymään vessassa. Ai jaa. Ehkä me annetaan Vildyn levätä hetkinen, ennen kuin ruvetaan tuommoisia asioita tekemään jälleen. Janski käyköön vessassa ja sen jälkeen saa putsata suihkun. Ja mitäs tää päivitys tekisi? Päivitys. Puhtaampia simejä. No se on kiva. Kelpaa. Päivitetään siis se. Hupia tarvittaisiin. Oi! Tänittä kanapeli alkaa tuottaa ihan kivasti rahaa. Ja sitten Janskihan halusi käyttää tonnin lasten tavaroihin. Meillä alkaa nyt olla sitä rahaa, niin ostetaanpas. No ainakin Janne tarvii sängyn. Energia 4. Epämukava. Toi on siisti. Ostetaan tuommoinen. Noin. Mitäs muuta me ostettaisiin? Pikkuvelhon aloituspaketti. Vai luovuus? Kyllä se on Janskin lapsi, niin ilman muuta pikkuvelhon aloituspaketti pitää ostaa. Ja... mutta se on myös mun lapseni, niin sillä pitäisi olla älykkyyttä kyllä. ehkä me ostetaan... Ei sama, vaan siis tämäkin. Noin. Ja siis luovuttaa... pikkuvelhosta saa ollut niinku... joo, no, kumpikin. Hyvä juttu. Ja... ihme lapsi viulu. Halutaanko me muusikko meidän lapsesta? Olisi se siistiä. Tämä huone alkaa täyttyä. Mihin me laitetaan tämä? Me laitetaan se tuohon. Siirretään kiveä taas. Noin. Ja viulu tuohon. Saadaanko me se? Ei saada ihan seinän viereen. Noniin. Jes! Janski saavutti. Oi, se haluaa lukea lapselle yhteensä 3 tuntia. Seurustella lapsensa kanssa 20 kertaa. Osaan numerot kyllä. Vähänkö sulosta? Se on hyvä isä. Ja mä haluan tehdä videopelejä. Tuu käymään vessassa. Okei. Sen jälkeen sä voisit tehdäkin. Karisma. Perusta sosiaalinen verkosto. Todellakin perustetaan sosiaalinen verkosto. Oi, mä oon vielä iloinen. Uuden lapsen takia. Voi köhkö ja nauru samaan aikaan. Hyvin onnistuu. Miksi mä en pääse aikuisena leikkimään pikkuvelhon aloituspaketia? Mä oisin kyllä lapsena tykännyt tommosista ihan hirveesti. Siistiä. Janne on kiltti lapsi. Siellä se vaan makoilee. Mä tiedän, että mä voisin ikäännyttää sen jo, mutta enhän mä nyt vielä. Pitää pikkuvauva-vaiheestakin nauttia tarpeeksi. Harmittaako, kun tässä ei ole taaperoita vielä? Niin joo, ja mä sain selville muuten. Täällä on imettäminen vaihtoehtona. Kyllä. Ja mä katsoin jonkun toisen Good Boulder Fistin videoita, niin siellä... tuli selville, että siellä on imettäminen vaihtoehtona myöskin. Hei, yritäs nyt jatka mobiilisovelluksen kehittämistä. Mites se muuten nyt sitten, että... Hei. Ai mä voin tarkistaa mun seuraajien määrätkin. Janski, lapsesi huutaa. No ehkä se on mun tehtävä. Mennään imettämään. Ruoki, imetä. Vildy!
vauhtia. Se kone voi odottaa. Kyllä. Ja joku sanoi, että mä olin unohtanut laittaa niin kuin... Joo, ulkoseinä puuttuu. No, se ehditään kyllä. Niin, siinä imetetään Jannea. Imetys on terveellisempää lapselle kuin pulloruokinta. Kyllä. No niin. Mitäs muuta sä voit siitä tehdä? Vaihda vaippa. Kujerra. Oo. Aika sulosta. Pitääkö se niinku laittaa sinne maahan aina joka kerta? Keinuta. Juttele. Hyppyytä. Hali. Jes, Janski sai tehtyä ton. Esittele Simille. Janski. Eikö Janski vielä tunne lastaan? Moi. Jätkä. Et nyt halua mihinkään niinku TV:tä. Tyyppi, sä oot vähän pimahtanut. Mildy on ihan hyvä äiti, vai mitä ootte mieltä? Äsken pelaa vaan tietokoneella. Meidän pitääkö hankkia enemmän lapsia? No, kaikki aikanaan. Moi vitsi. On suloista. Meidän pikkuperheemme. Mitä mä haluan? Jutella Vihtorin kanssa. Kuka ihme on Vihtori? Janski, tuu nyt tapaamaan lastasi. Jätkä menee vaan suihkuun. Sika. Et sä ees ollut likane. Mä tees nyt vielä jotain. Ei ikäänny. Esittele Simille. Janski, tänne nyt, come on. Noni. Esittele Simille, Janski. Voitko? Ei, siinä on taas tuo rasti. No ehkä laitetaan Janski nyt hoitamaan sitten lastaan ja Vildu menee jatkamaan ohjelmoi. Eikö hetkinen tarkista... tarkista seuraajien määrä. Mennään katsoa montako seuraajaa mulla on. Aa, kyllä Janskikin osaa lastaa hoitoa. Vääntelen naamaa. Kujerra. Ilmeisesti tuo ei kelpaa niinku seurusteluksi. Hali. Nolla seuraajaa. No ei. Voidaanko me tehdä jotain täällä niinku... Lähetä kuvia. Laitetaan sinne kissakuvia. Mä en tiedä, mikä toi yksi kuva on tossa, mutta ei se mitään. Onks tää niinku joku Instagramin kaltainen paikka, tää mun sosiaalinen verkostoni? Ei nyt tää lapsi huutaa, kun Janski häiritsee sitä. Hieno kuva, jossain toisessa elämässä voisi olla valokuvaaja. Okei. Nyt ohjelmoi. Jatka mobiilisovelluksen kehittämistä. Väsyttääkin kyllä jo, mutta... Ja työt alkaa 3 tunnin päästä. Ei, Vildy mene ottamaan kyllä pikanukoset nyt sitten. Nuku. Sä vaan hihittele täällä itsekses. Hyvin menee. Pystyykö Janski leikkimään näillä millään? Ei pysty. Moi harmi. Joo, ei se saa tuota. Milloin sua alkaa työt? 3 tunnin päästä sullakin. Mä tiedän, että muuten mun ei tarvi huolehtia mun lapset. Tai siis niin kun tarvi mun huolehtia mun lapset, mutta niin kun... silloin kun me lähdetään töihin kumpikin, että kumpikaan ei ole kotona, niin... silloin sitten se menee ilmeisesti päiväkotiin tai jotain. Hei, nyt se... Siellä on vaippa likainen. Janski, takaisin. Nyt ei mahda mitään. Nyt vaihtamaan sen vaipa ja sen jälkeen tuu takaisin nukkumaan.
No niin, ehdit hetken torkkumaan. Tunnin kuluttua alkaa työt. Ei, ei, Vildu on myöhässä. Äkkiä töihin. Jäskikin on myöhässä. Sinäkin töihin. Voi ei. Poissa töistä. Ei justi ehdittiin. Janne meni päivähoitoon. Aika sulosta. Mä oon kireä. Ei kun Janski on kireä. Okei. Se tuli nopeasti kotiin. Miten pitkä työpäivä? 5-10. No ei oo paha. Hupi on ihan nollassa. Mees käymään vessassa ja sen jälkeen sitten tuut pelaamaan. Pelaa palikkapeliä. Se haluaisi hankkia ystävän. Aa. Meidän pitäisikö saada Janskille kavereita? Mutta sellaista on tää lapsiperhe-elämä, että ei oo hirveästi aikaa muuhun. Okei. Mites pitkään Vildu on töissä? Taisi olla puoleen yhä asti. Kumpa se saisi ylennyksen? Hei, Jäski! Lapsesi huutaa. Syötä pullosta. Vauhtia. Noni, mä toin vähän rahaa. Mikä mua on ongelmana? Hupi nollilla. Mutta vessaankin pitää mennä. Ja käy vaikka vaahtokylvyssä. Ja Janski takaisin pelaamaan. Sims Forever. Eli meidän pitäisi saada Janski niin kuin... Apua. Tienaamaan satainen komediaesityksillä. Okei. Ja mun pitäisi... Kun mä oon tehnyt kaikki noi. Pitää vaan pelata videopelejä sitten. No Jaskilla on sopivasti vapaa päivä huomenna. Se voisi mennä silloin päiväaikaa sitten sinne, kyllä. Hei muuten. Elektroniikka, tietokoneet. Pelaajahar, 5400. Hupi 5. Ei vitsi, mä haluan ton kyllä. Pelaaja. Mutta eikö se... Ei, se on 8 vasta. Joo, no seuraava sitten nopean näppäilyn kuningatar. Se kun saadaan, niin sitten menee hyvin. Tuus Vildy pelaamaan. Pelaa vaikka... Lasketaanko striimaus? Sä et oo striimannut hetkeen, niin lasketaanko se pelaamiseksi? Toivotaan. Vildyllä on ilmeisesti hauskaa tuolla. Hei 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 hei! Vaihda vaippa. Jätkä. Mä en muuten tainnut syödä eilen mitään. Oi vitsi. Hali samalla ja hyppyyttelee ja juttelee ja keinuttelee ja syötä pullosta. Ai, se sai ystävän omasta lapsestaan ilmeisesti. Aika sulosta. mä striimaan. Kelpasko se tohon mun? Ei se kelpaa. No sun pitääkö sitten joku pelaa? Pelaa palikkapeliä. Ehkä sä vaan lopetat sen striimauksen ja... 4700 fania on nyt. $3 tienattiin. Hieno kuva tuo. Mä voisin katsoa TV:stä komediaa. Okei. Janski, mitäs mihin on niin kuin jääkaapin tilanne? Avaa. Täällähän on vielä ruokaa. Kumpikin vaan syömään. Ota annos.
Mikä ongelma? Ei, nyt tuli jotain pieleen meni. Syötä se lapsesi ja käyt syömässä ja sitten nukkumaan. Okei. Kauanko aatteet Vildy pelata? 25% valmis vasta. Puti puhdas. Aika siistiä. Mä haluan edelleen pelata pelejä. Mä pelaan urheilukimaraa. Noin. Suoriutuminen valmis. Syö jotain. Noin. Okei. Ja työt alkaa 11 tunnin kuluttua, niin sen jälkeen sitten nukkumaan. Ja kunhan Janski herää, niin se lähtee sitten. Mutta komediaesitys, onko siellä mitään komediaesitystä valmiina? Komedia. Jatka esityksen suunnittelu. Ei se ole vielä suunnitellut valmiiksi. Mä klikkasin tätä konetta, niin se meni tolle. No ihan hyvä. Hyvin osaat. Okei. Ei, lapsi huutaa. Tää on niinku selkeästi Janskin hoidettava tää lapsi. Mun piti imettääkin sitä, mutta... Mutta ei. Noi. Takaisin suunnittelemaan sitä sun esitystäsi. Komedia, jatka esityksen suunnittelua. Paras on hyvä esitys sitten. Huono tukkapäivä. Okei. Se lähtee varmaan sitten suunnittelemaan. Hetken, mikä on... Käyppäs vessassa ihan ensin. Suunnittelua tarkoitin siis esittämistä. Juo kahvia. Okei. Taas saatiin melkein 100 noista. Hyvä, saadaan vähän energiaa tuosta. Ja tätä tarkoittaa erityisen paljon energiaa. Okei. Matkusta. Oi, mä voin soittaa pilapuhelun. Sitä pitää ehkä kokeilla joskus. Noniin. Mä oon juuri raahaamassa noita lautasia pois, mutta ei sitten. Emmepä sitten. Komediaa. Voiko yökerhossa kertoa komediaa? No ehkä siellä voi kertoa komediaa. Hyvä lause, mutta... Mutta nuu. Päähänpistot ovat jotakin, mitä Simisi haluaa tehdä, mutta ei ole pakko tehdä. Vai niin? Tiedän, että voin napsauttaa ja vetää lautasen roskakoriin. Roskakoriin? En mä sitä kyllä roskikseen ole vetänyt. Olen vetänyt se aina lavuaariin. En siis tiennytkään. Hei, täällä on se Vildyn vihollinen! Esitä ohjelmanumero. Huono tukkapäivä. No niin. Eliza Pancakes tulee antamaan minulle 100. Okei. Okay. Jaski kertoo jotain koiranpentutarinaa. Ihan hyvä. Löytsitte itse asiassa mikrofonilla. Hyvin menee siis. Saiko sä rahaa? Et sä saanut rahaa? Esitä uudestaan. Tässä on taas se sama tarina. Tuolla patsaalla oli huono tukkapäivä. Ei tuo on kyllästynyt. Ja taas lyötiin tuolla. Ehkä sä harjoittelet sitä komediaesitystä. Ehkä meidän olisi pitänyt ostaa tuommoinen mikrofoni kotiin, niin se olisi saanut... Wow. Hei joo, sehän meidän on pitänyt tehdäkin. Matkustetaan taas Janski, koska se rupesi yhtäkkiä kuntoilemaan, niin viedään se kuntosalille. Kyllä,
Pääset kuntoilemaan. Meidän pitäisi ostaa se juoksumatto kyllä, mutta se tietokone on tärkeämpi meille. Ai vitsi. Tämä on kyllä aika jännää nyt. Perheen äitinä oleminen. Vaikka Janski se enimmäkseen huolehtii toi. Ton lapsen tarpeet. Okei, alahan mennä. No niin, yritätkö? Yeah. Ne äsken piti hankkia joku ystävä. Niin no, se sai lapsestaan kaveri jo, mutta... Hei, Kinni! Isukki! Pitkästä aikaa! Intoillaan mielenkiinnon kohteista, hei jätkä. Kinni on flirttaileva. Muistaakohan se, että nämä on niin kuin... Isä ja äiti... Joo, ei täällä ole romanttista onneksi. Isä ja äiti, kun siis isä ja poika. Okei. Vitsaillaan muodista. Vaihas vaatteet. Urheilu. Hei, montako vaatteet? Eikö asia ihan normaali? Niin on nykyään tässä uimavaatteitakin, niin. Tai uima-asuja, niin. Aivan. Milles laitteelle Janski menee nyrkkeilemään? Ei, se on taas täällä tää pancakes. Eikä. Hei, tuossa nyt tänne. Noniin, pancakes häipyy. Janski alkaa hakkaamaan tolppaa. Kyllä. No niin, pura kaikki tolppa-aggressio. Toi on ihan pöpitää, naikkone. Esittäydy töykeästi siinä samalla. Et sä onnistut kyllä samalla, mutta... Kuka sä oot? Toni, moi Toni. Nyrkkeily ei taida Janski ihan olla sun laji, kyllä. Wow. Hakkati, hakkati. Ehkä ne ei sitten esittäydy noille. Kuuntele pop-musiikkia. No siinä sä kuuntelet. Hakkaa oikein kunnolla. Kelataan vähän. Moi, voidaanko me jutella samalla? Ilmeisesti ei. Noni. Oi. Kunnon kuntoilu antaa aina hyvän mielen. Käypäs juttelemassa tuolle Liisalle. Moi. Mitä kuuluu? Wow. Kysy laskettua aikaa. Jaski, miksi sä olet niin ilkeä? Ei, siitä tuli plussaa kuitenkin. No ehkä pancakesinkin pitää esittäydy ystävällisesti. Ehkä pancakes ja Janski tulee kuitenkin ihan toimiin sen takia, koska niin kun, sehän oli Bobin akka tämä, ja sen takia Janski sai vildyn loppujen lopuksi. Ei, tuo yritti flirttailla, Janski ei tykännyt. Intoille mielenkiinnon kohteista. Harjoitteen lyömistä äärirajoilla. Kiusainen kohtaaminen, voi ei. Se haluaa tehdä vatsalihasliikkeellä. Kuntoile, tee vatsalihasliikkeitä. Tota pissattaa. Hähä. Ei, sulla ole valmiiksi keltaiset vaatteet, niin ei se näy, jos sä pissaat housuu. No niin, ehkä sä voit jo tehdä niitä vatsalihasliikkeitä siinä. Niin, se haluaa ostaa uima-altaa. Okei. Nyt se on tehnyt nuo. Väsyttääkin. Ehkä se vaan menee kotiin siitä sitten. Joo. Janski juoksee kotiinsa. Ja me voidaan varmaan lopettaa tämä jakso sitten tähän saman tien. Jatketaan taas ensi kerran. Janski on käynyt kuntosalilla nyt vihdoin ja viimein. Ja nähdään taas ensi kerran. Jos te tykkäätte tästä sarjasta, niin tiedätte mitä tehdä. Jättäkää kommentteja. Painakaa sitä tykkäysnappia. Se auttaa mua ihan hirveästi. Mutta moi moi!